Se on morjes sulle, mun nimi on Ilari ja nyt sä katot Trick Academy futissarjaa. Eli tässä sarjassa on kyse siitä, että me katsotaan koko futismaailman makeimpia futistemppuja ja sitten myös yhdessä lähdetään opettelemaan niitä. Ja tänään ensimmäisessä jaksossa temppuna on saksipotku ja meillä starana on paikalla Nikolai Alho. Morjesta. Mitä kuuluu? Hyvä, kiitos. Mitkä on sun mielestä pääpointit, mitä kannattaa muistaa? No ensinnäkin pehmeä alusta, kaveri messi, joka pystyy jeesaamaan. Ja sitten se liike ei ole suoraan taaksepäin. Ettei tuu niskoille alas. Et voi lähteä vähän sivusta hakea sitä, niin tulee kyljeltä alas. Missä kohtaa kenttää tää voisi olla hyvä tehdä? Et kannattaako tehdä omassa päässä, keskialueella vai voisiko tää olla semmonen hyvä tapa vaikka yllättää veskari? No just niin, että ehkä siellä vastustajan maali edustalla. Ja jos se on yhtä kätevä kuin vaikka laattari, niin pommittaa 3-5 No sit voi laittaa puolesta kentästä. Nyt voitais vielä lähteä kattoo Lauran pro-vinkit tän tempun tekemiseen. Moi, mä oon Laura, mä oon tanssija ja opetan erilaisia akrobatian lajeja. Tänään katsotaan saksipotkua, joka on teknisesti aika vaativa liike, ja mennään vielä katsomaan ne tärkeimmät pointit siitä harjoittelusta. Trikissä haastavinta on löytää oikea potkukulma ja rytmi. Niiden löytämiseen tarvitaan tietenkin mahdollisimman paljon toistoja. Ja kuten pojat jo sanokin, niin kannattaa ehdottomasti hakeutua johonkin, missä on alastulomatto käytettävissä. Muistakaa myös lämmitellä hyvin, pyöritelkää niskat, hartiat ja jalkojen nivelet. Valitse parempi jalka ponnistavaksi jalaksi, ponnistava jalka on myös potkaiseva jalka. Ilmassa jalat saksaa, mistä liikkeen suomenkielinen nimi tuleekin. Itse potkussa nilkka pidetään ojennettuna. Seuraa palloa loppuun asti ja alastulossa käännä liike vähän kyljelleen. Ei saa tulla suoraan niskoilleen. Tosi hienosti meni harjoitukset, näkee, että olette ennenkin harjoitellut. Tuntuuko, että tänään tuli mitään uusia oivalluksia? Ehkä se pääpointti, niin kuin sanoit, on se, että katse pallossa niin saa sen hyvän osuman siihen. Mulle itselle tässä ehkä oli hyvä, että päästiin treenaamaan alastuloa, varsinkin nyt tällä patjalla, koska pystyy rohkeammin tulemaan tuossa alas, että säästyy kaikilta suurimmilta haavereilta. Mutta hei, nyt me halutaan kuulla, että mitä mieltä te olitte tästä jaksosta ja tästä trikistä. Heittäkää ihmeessä kommenttia tohon noin. Teillä on mahdollisuus voittaa EM-kisojen pelipallo meidän nimikirjoituksilla. Joten laittakahan teidän parhaita trikkejä tulee tänne, sitten teillä on mahdollisuus voittaa toi. Tää jakso rupeaa olemaan tässä. Me nähdään ensi kerralla. Morjes!